Hei, tässä minä eli Sansa ja 2 vuotta takaisin, 2 vuotta takaisin tehtiin minä videoita tähän YouTuben kanalin viron kielessä. Nyt mä puhun suomea ihan vähän, jos haluan näyttää oman huonon touri, kun mä en usko, kuka spämmää minun elämää. Vain yksi saa sanoa, että mä oon sun kaveri tai että jos nähdät mun uusi video YouTubessa, se tarkoittaa, että tää on uusi. Okay, now I'm doing that now. Mulla on toi nyt ovi. Ja nyt on tässä mun tämmönen. Ensimmäisenä näytetään mun vaatekaappi. Se näyttää näitä. Ja tässä mulla on nyt oman meikkipöytä. Tässä mä nyt laitan tän videon. Koska mä tässä aloitan oman ketvetin. Tai vielä mitä semmoista. Kun tässä on mun telkkari. Mä kuuntelen odottaa, koska se on mun lempilaulu nyt. Ja se vuonna 1995. Ja tässä mun kautessa se on. Ja mä otan oman kirjoituspöytä. Tämmönen se nähtää. Ja tässä on mun Viron kyltillä ja viralliset. Joo. Ja mä näytän oman lempiasiaa. Toi valo. Noin. Ja mulla on vielä sänky, missä mä nukun koko aika. Kun mä oon väsynyt, voi näin. Noin. Okei, näytetään ihan. On tässä laatikoppi. Mä pidän sen kiinni. Mut mulla tässä on mun lempitasioita. Jep. Tässä mulla on ihan vehnäs. Juu, kun ensimmäisenä minä sain tämmösen. Oli haittaa. Tää on mun lempinyt. Mä sain sen Virosta. Mä näin ne Suomessa. Ja mulla on tämmönen molempia. Mulla on 2 lempiä. Se haistaa hyvältä. Juu. Ja sit mulla on teepaittasit ja paittarit. Entä mä näytän? On kova. Sitten mulla on tämmönen valkoinen. Ja tässä on sininen. Ja tässä on mun Coca-Cola. Tämmönen niinku nekko. Jos on itse virolainen, niin puhun nyt suomea. Se on amissu, molempi. Tuli niinku, tässä on avain. Tässä on niimoodi sama asia. Sitten on mun tätin vaatteet. Semmonen niinku heitostrost on niinku virolainen kieli. Toi on nyt mun tätin työvaatteet. Hän antoi minulle, että toi on sinun. Ja sit mulla on vielä mustoita, kun mä en jaksa niitä näyttää. Koska mulla on tässä semmoset jalat siellä. Ja noin jalat tässä on paljon. Ja mulla on tässä housut. Jos mä haluan mennä mihinkään. Näin. Näin. Kiva aikka. Tää on mun lempi. Joo. Näin minkä. Tässä on mun alushousuja, rintahoja ja sukat. Niin että tässä on oikein. Ja tässä mulla toisi äsken.
tietoisia asioita. Tässä on mun vaatteet. Tässä on bags. Okei. Nyt on meikkilauta. Tiedän mä mitään, mutta joo. Olen nyt tässä. Tässä on mun kynsilakkapoistoaine. Ja tässä on käsivoite. Otetaan semmonen. Mä en halua sitä laittaa niin paljon. Tässä on hiuskeeli. Se sopii minulle. Ja garnier. Mä laitan meikissä, mä otan se pois. Ja seerumi. Se on hyvä. Se mä laitan opaistaan. Ja mulla mä en halua näitä. Vaseliini. No käsivoite. Mulla on niin paljon käsivoiteita. Mä haluan teitä alta pois mun tuoli. Se on kun mä haluaisin sen. Mikä ole sikä? Kaverin nimesi. Että tehdään nopeasti. Tässä on nyt huuliasioita. Tässä on mun hiusten ja posa-asioita näin. Toi ja siis kulmukarvohoitoissa. Tässä on mulla pauteri. Siis kulmukarva. Semmonen väärä. Nahkaväriä. Ja silmän näitä. Ja mulla on hiushaalilla jalassa. Ja koluseita ja nännillä. Crunchies. Että no. Se ei haittaa. Joo, ja tässä on tässä on mun tehtyt asioita maalamista. Toi eilen mä sain sen. Joo, nyt sänky. Se on mun sänky. Missä mä nukkun? Ja nyt menen nukkumaan. Just kidding, I'm sorry. Tässä on mun tyyny. Nyt on semmoinen sympatia. Ja sitten mulla on toinen tyyny. Koska mä olin lyö päällys. Ja mulla on tässä semmonen lautainen. Ja tässä on mulla valo. Tässä on mun kynsin viila. Ja koska mulla on kynsin, tehty semmoista hienoa. Joo. Joo, se on semmonen. Mulla on toi tässä semmoisen. Okei, laitetaan toiselle puolelle. Joo, hyvän. Tässä on mun pöytä. Koska sä et näe minua. Mä pitän näin sitten. Tässä on mun viinalippu. Toi niin hienoa, että mä haluaisin. Estonia. Pesti. Sen jälkeen. Ja mulla on kynttilä Virolippua. Mä niin tykkään Virosta niin paljon, että tässä on. Tässä on mun highlighterit. Ja tässä on mun toiset highlighterit. Ja tässä on mun auto ja semmonen niinku silteri. Tätä niinku ympärä. Ja tässä toinen ympärä tekee. Ja tässä on kukka asioille. Ja tässä on enkeliä ja joulupukkia. Ja näin äitissä ja kivää. Kyntillä näin päristi. Ja tässä on mun huone, missä mä istun, kun mä oon opiskeluasioita. Nyt istun siellä, en halua tässä, kun tässä oli hyvä istua. Tässä on meikkiä paljon kuin enää. Ja tässä on mun tyyny, kun mun sen ihan haluan istua. Ja mun toinen. Mulla on
Tässä on mun asioita. Tänään katso. Joo, tässä on mun kaikki. Karkkia joo. Että missä mä laitan mitään musiikkia. Tai niin hyvä laulu. Ja tämän mä laitan pois, koska... Kiitos katsomisesta minun oman huoneen tuurista, jos olen 12-vuotias. Joo. En ole nyt 11, en ole 10, on 12. Sori, mä en oo semmoinen ihminen. Okei, heipas!